ISP tunnetaan laadukkaista keittiöistä ja hyvästä suunnittelusta. Mutta mitä muuta teiltä saa? No esimerkiksi näitä design-betonialtaita, joita tehdään aina mittatilaustyönä, eri sävyisinä, eri kokoisina. Ja näitä saadaan myös esimerkiksi keittiöön. Toimivaa säilytystilaa saadaan myös pieniinkin kylpyhuonetiloihin. Peilikaapin etunahan on myös se, että siitä näkyy helposti myös taakse. Tuija kertoikin jo aiemmin WC- ja kylpyhuonekalusteista. Kerro sinä, Kari, vähän teidän liukuovikaapista. Me valmistetaan liukuovikalusteita kaikkiin kodintiloihin ja nämä, kuten ne kylpyhuonekalusteet, täysin asiakkaan mittojen mukaan. Ja me voidaan käyttää kaikkia materiaalia, mitä on olemassa, kaikkia värejä, myös näissä liukuovikalusteissa. Tule ja toteuta unelmasi.